katsoa sitä postia ja saako mä sieltä postista mitään merkkilöitä tai asioita, mies postihan toi oikeastaan on. Ja sitten jos mä sanon käsi sydämellä semmoitteen asian, että mä en muuten oikeasti käynyt perjantaina siellä kirjastossa, vaikka mun piti ja vähän silloin sinä pikku videon tykkäs väitin, että mä oon käynyt nyt kirjastossa, niin mä en muuten oikeasti käynyt siellä. Mä en taaskaan niinku, no siinä vaiheessa kun mä olin menossa, niin mä en mennyt ja sitten mä ajattelin, että mä menen myöhemmin, mutta sitten se olikin, sit se paska olikin mennyt kiinni 4:ltä, niin mä en päässyt sinne silloinkaan. No niin, tänään oli tullut se taas sähköposti, että tota noin niin, se lainasumma on pikkasen noussut sitten, kun nämä toisetkin on nyt sitten sen 2 viikkoa myöhässä, että suosittelivat aineiston palautusta ikään kuin tai tällaista. Ja nyt mä menen sitten samalla palauttaa sitä aineistoa, mikä mulla tuossa on niin kuin ikään kuin rästissä. Ja silleen, ja toi mitä mä oon nyt menossa viemään postiin, niin se ei kerkee ajoissa, koska mun olisi pitänyt saada se tänään postiin, että se olisi kerinnyt, mutta kun mä en nyt kerkennyt. Mä en viittinyt pyytää siihen lupaa, että olisi saanut lähteä sieltä aikaisemmin Pekka. Et ihan sama, kunhan se joskus menee, jos menee. Mistä koskaan tiedä meneekö ollenkaan. Ei vaan luotetaan itsellään, kyllä se toimii. Kilinkalin ryskistä. Paikallista pikkutietä tässä näin. Vähän on routavaurioita. Tuossa on semmoinen paikka, mikä tota, no niin, muutti tuolta Lapista tänne etelään. Ja silloin tuossa tuommoinen poropuisto nykyisin, missä saa mennä hankkiin itselleen Lapin tunnelmaa. Siellä on kotaa ja muuta hässäkkää ja se järjestää poroajelua talvella ja tämmöistä näin. Niin siinä olisi semmoinen puoti. Yritys itse asiassa, ei mikään kauppa, sieltä ei meinaa myydä mitään poronlihaa, kun niille ei niitä ole niin montaa kymmentä siellä, että sieltä olisi mitään varaa myydä. Nyt yritetään horjua eteenpäin täällä kaiken raiteikon joukossa. Oi, ajamatta kenenkään päälle, ei ajeta päälle, loska vaan kohisee renkaissa. Ohoja. Meinas olla vähän väsyttävä päivä, mutta minä menin pidemmän korren siinä kohtaa, kun tämä opettaja tuli sanomaan, että mulla ei ole niisittyä oikein se juttu. Mä olin just saanut sen niisittyä sen ja korjaamassa niitä virheitä, mitä mä olin siellä hiffannut sitten. Ja se sanoi, että se on niisitty väärin, että siellä pitäisi olla aina tietyn välin niin 2 samanväristä lankaa peräkkäin, että kun mulla oli vuorottaisesti, että siellä oli, niin kuin, oli tota, joka toinen oli eri värinen. Se oli varmasti sitä mieltä, että mä oon taittunut ne väärin, että mun pitää niisiä uudestaan. Mut sitten kumminkin meidän sitä katsotaan sillä tota noin suunnitteluohjelmalla se, että miten se pitää mennä. Ja mä olin oikeassa. Se pitää olla joka toinen, eikä silleen, että siinä olisi mitään tullut semmosia välijuttuja siihen väliin. Jos mä olisin mennyt niisiin ne kaikki 9,5 lankaa siitä taas uudestaan, mitä mä oon nyt tehnyt vaikka kuinka kauan niin kuin Iisakin kirkkoon, niin mä olisin varmaan ottanut sakset siinä kohtaa kouraan ja pätkinyt sen 10 sentin paloikseen asiakkaan loimeen ja jättänyt siihen ja lähtenyt menee sieltä. Koska se niisiminen on kaikkein peemäisintä puuhaa, mitä maailmassa vaan voi olla. Ja jos sen olisi joutunut laittaa uudestaan, niin sitten olisi kyllä lähtenyt. Sitten ei olisi tämäkään niin kuin jääräpäisyys enää siinä vaiheessa niin kuin toiminut. Koska ei mulla nyt kuitenkaan niin hyvät hermot ole, mitä, että ne kestää sitä ihan mitä tahansa. Itse asiassa mulla on ihan paskat hermot siihen nähden, että ne ei todellakaan ei kestä tollaista ainakaan. Mutta tosiaan itse tuntokoos huomattavasti, kun totesin, että olen oikeassa ja se oli väärässä. Mut ei siinä mitään. Täytyy vaan yrittää aina silleen olla vähän, ettei nolaa tai mitään tämmöistä, kun kuitenkin toisen pitäisi tietää se paremmin. Hän on kuitenkin pedagogista koulutusta saanut asiaa ja minä en todellakaan sitä ole se. Olen tehnyt vasta niin vähän aikaa mitään koko asiaan liittyväistäkään. Mut nyt täytyy käydä katsomassa, olisiko rahaa, et pääsee maksaa ne sakot ja ne mahdolliset postimerkit tonne. Et katsotaan nyt, palataan asiaan myöhemmin taas sitten.